No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontalaksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videon aiheena on asuta 100 päivää yksin 58/100. Joo, mä unohdin eilen tehdä nämä jaksot valmiiksi, mutta nyt korvataan nämä unohdetut jaksot, mitä mun piti eilen illalla jo kuvata, mutta mä menin pizzan syömisen jälkeen nukkumaan, kun väsytti. Joo. Nyt tulee perjantai, lauantai ja sunnuntai jaksot. Tai sit vaan perjantai ja lauantai, en tiedä vielä. Joo, nyt ollaan sitten avattu jo 3 luukkua näin etukäteen, koska minä en noita rahaa. Niin sen takia avattu jo etukäteen ja kuvattu jaksot sitten myös etukäteen. Joo, parempi niin, että mä en raahaa noita kalentereita, kun ei ole riittävästi käsiä tai kassia mihin sais, niin sen takia en raahaa noita minnekään. Ja joo. Sunnuntaina on jo 60 jaksoa tehty tästä 100 päivän asumisvlogiputkesta ja joo. Näin on. Joo, no en tarvitse sitten herätä aikaisemmin joulukalenteri tekemään, kun on jo tehty jo ainakin 3 luukkuja jo. Että joo, mut joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.